kaikki lapset nyt tänään. Tänään meille on tulossa uusi oppilas kouluun ja hänen nimensä on Retu. Päivää Retu. Päivää. Olen Retu ja nyt tulen tänne kouluun. Mikä luokka tämä on? No, 4. Ja, missä minä istun? Minun vieressä. Aivan niin, istut hänen vieressä. Miten sinne pääsee? Mene vain tuosta käytävältä. Onko tämä kiva paikka? Niin on, mutta jatketaanpa nyt matikan kokeita. Siis onko kaikilla matikan kirjaisilla? Ei mulla edes oo mitään matikan kirjaa. Ei. Katsoisitko tänne, karhutyttö? Minä katselin vain noita tyyppejä tuolla. Ketä? No siis, jos 4 on ja siihen lasketaan vielä 4, niin kuinka paljon jää? On 4 ja siihen lasketaan 4. 8. Minä. Sinä? Siellä. Niin. 8. Oikein, eli 4 plus 4 on 8. Nyt alkaa välkkä ja lähtekää! Jee! Kiva, välkkä alkaa. Kiva, mennään jonnekin. Okei. Taas päivää. Nyt meillä on kuvataidon tunti ja ottakaa kirjat ja kynät esiin. Siis nyt te piirrätte tähän, tässä on nyt se paperi, näin, ja sitten tuohon piirrätte oman kuvan. Muistakaa se. No niin, alkakaa piirtää. Miten mä piirrän mun kuvan? Piirrä se vaan jotenkin. Ok, laitetaanko se sitten tänne seinälle? Ehkä. Älkääpä nyt puhuko siellä. Kuvitetaanpa nyt. Muistakaa, että tehkää hienoja ja kauniita niistä. Tosi kauniita. Opettaja. Niin? Minulla katkesi kynän terä, eikä minulla ole terotinta, koska se on hukkunut. Tule tänne terottamaan. Okei, tulen kohta. Hei opettaja, missä terottimia on? Näytän kohta. Osaatteko luokkaa olla keskenään hetken, koska minä menen hänen kanssa terottamaan kynää? Osaamme! Mennäänpä nyt, pojut. Odota!
oon jo piirtänyt. Ouch, niin mäkin oon. Tulimme jo. Anteeksi. Oletko Retu jo piirtänyt sen kuvasi? Sitten kun nyt alkaa välkkää. Kuulitte kai? Niin, mutta Retu jää tänne. Minulla on vähän puhuttavaa hänelle. Sitten minulla on myös tolle yhdelle toiselle. Minulla on sinulle asiaa ja sitten välitunniksi tänne. Okei.